Ei vaan kaikille. Tänään mä sittelen teille yhden mun Michael Kors-laukun, joka on jäänyt tuonne esittelemättä. Ja puhutaan sitten tällaista. Ja mä oon ostanut tän viime vuoden lopussa. Elikkä sellainen. Siinä on kultaiset helen. Tämä on uutta vastaavassa kunnossa. Ja jo. Tuolla on tuo. Tämä on se tosi iso. Ja sitten, ja tuossa on tuo vetyketju. Sitten kun tämän avaa, niin tuolla on vetyketjutasku, tuolla on pikkutasku, ja tuolla. Sitten. Tuossa tasku ja tuolla, tuolla on sitä vapaatilaa, jossa on itse seuraava esittelykohde. Niin, ja sitä ennen mulla on huulissa Clinikin Poprets. Tämmöstä. Mukaan. Eli joo, tänään on ollut semmoinen kiva shoppailupäivä. Käyn ostaa meikkituotteita. Ja kävin ostaa Estee Lauderin Advanced Night Repairia. Eli tää on se legendaarinen pullo. Serumi. Vähän isomman, kun nämä oli 20% alennusta. Sitten oli By Riley-sarja. Ai niin, tämä tulee tietenkin tähän Michael Korsiin, niin tämä oli. Niin, By Riley-sarjassa oli, että jos osti kaksi, niin sitten sai yhden kaupan päälle. Ja mä ostin tämmöstä. Heleyttäjä 020. Mulla ei sitä nyt ole. Mä vietti laittaa, mutta on yö, kun mä kuvaan. Sitten mä ostin tällaista Varlovin filleriä. No ikinä hyvä kokeilu semmoista, mutta sitten siinä näitä pieniä juonteita. Isoja siis. Tasoittaa ja sitten mä saan lahjaksi tämmösen. Tää on huulipuna ja värissä red. Taas on tuolta auki niin ettei haju koko. Se on oikeasti lämpöisen. Se toinen oli sellainen pinkimpi. Niin en oikein piittaa pinkistä. Se ei ole mun väline. Mä tykkään tämmöistä lämpöisistä. Punaisista oikeastaan enemmänkin. Mut joo, siis tää laukku. Mä astin tänne yhdeltä tutulta. Tää on. Sain vielä edullisestikin. Ja tää on luotettava. Luotettavan myyjä. Tää on kyllä niin nätti. Tykkään tästä tosi lujaa.
tosi lujaa. Ja sitten tätä voi pitää pelkästään antaa näistäkin. Tää ei tule liian painavaksi. Tää on tosi kiva. Tykkään tosta maalla. Tuolla on noin nastat, niin sen voi laskea mihinkä vaan. Ja joo, mullahan on tätä samaa sarjaa. On pieni. Joo, mulla sitä keskikoko on enää. Olkka. Joo, oikein olkka. Se on keskikoko. Pienimpää mulla ei olekaan, kun se on niin mikropieni. Ja mä tykkään, kun tässä on nää pyöristetyt. Pyöristetyt kantohihnat, niin kädet pääsyy paljon vähemmän, jos ollenkaan. Mut joo, toi mulla on pitänyt esitellä jo kauan, mutta mä sen tein ja ei muuta kuin hyvää viikonloppuodotusta kaikille ja nähdään sitten taas mun seuraavassa videossa. Moi moi!